Jokereille ylivoimaa. Sen ylivoima on ollut tällä kaudella Tappavan hyvää. Se on kolmanneksi parasta koko liigassa. 44 tehtyä ylivoimamaalia. Näin lähtee Jokereiden. Ja sitten Tappara sutii kiekon, sanotaanko, suoraan omaan maaliin. Lahtihan siitä saadaan varmasti maalitekijäksi, mutta kyllä siinä nyt käy niin, että kiekko sujahtaa omasta pelaajasta maaliin. Menekö se on Juha Leimu. 242 laukausta, eli 80 laukausta vähemmän. Ja Jokereiden tosta. Ja sitten Tappara pistää pelin tasoihin. Näin se sitten tulee. Jouni Virpiö tulee sieltä kulmalta ja pistää kiekon Mika Järvisen längistä sisään. Kahden miehen ylivoimaa, jota kestää minuutin verran vielä Nokelainen ja Forestis rangaistusaitiossa. Leimu on siinä viivamiehenä. Nyt on tyhjää maalia ja näin Koskela pistää kiekon. Tyhjää maaliin voi sanoa näin. Siellä ei ole nurkka auki.